oikeasti 4 tuntia. Meillä on kohta se sauna. Joo. Jaksaakohan tuon Niilo olla hereillä, että siinä sauna ja sauna olisi mennä vaikka päivä oli sen jälkeen. But it was nice. Aurinko nousee vähän. Lopussa vähän kylmä, niin kuin rupesi tulleen. Lopussa oli vähän kylmä, kun rupesi tulleen. Ei minusta. Ehkä because I'm skiing.